jätkät. Mä ajattelin teet kissoja koirien kanssa. Sun mutsi on soittanut mulle 200 kertaa. Vitu, se lähenne menee. Tänään on se päivä, kun sä tulet heittää pölkkyä pesään. Tänään on se päivä, kun sä heität roinat ränniin. Kuule, kirsikkana tämän paskan päällä. Miku pisti meidän kämpään ihan palasiksi. Saatakas tonne, jos sinä enää yhtään vaan soita kytät helvettiin! No, saitko edes pesää? Toivottavasti sait. On mennä aika kuiva kesä tiedossa. Niin sitä on mun sisko, Sini. Voi, et sä nyt vähän pussaa, eli sua ei välttämättä ees susta homo. Mä oon ihan vitusti ongelmia. Mä vaan tajun niitä silloin, kun mä oon naama. No eikö just sen takia olla naama? Mut jos aikuinen nainen unelmoi, niin sitä pidetään hulluuden merkkinä. Mikä nyt ei kyllä mua niinku haittaa yhtään. Mut jos jengi ei tajuu sua, niin sit ne pitää sua kusipäänä. Mikä saa suoraan kuin jostain huonosta pokeleffasta? Niinpä. Lika puhetta jynssäyksen välissä. Vittu hirveetä. Vittu jees. Mitä täällä tapahtuu?